meillä koalmekaniksissa kestävä kehitys on tärkeä osa tekemistä. Eli me ollaan aika voimakas niin kuin energiankuluttaja ja jätettä tulee paljon, niin on hyvin tärkeää huolehtia, että kaikki niin kuin energia tuotetaan puhtaasti ja sitten jätteet käsitellään asianmukaisesti. Niin kuin merkittävä keino pienentää tätä toiminnan energiankulutusta on totta kai päivittämällä sitten koneita uudempiin. Ja kun teknologiat on kehittynyt jonkun verran tässä vuosien aikana ja kun korvataan vanhoja koneita uusilla, niin saavutetaan parempaa energiatehokkuutta ja parempaa laatua, jolloin ne niin kuin ympäristönäkökulmat tulee otettua huomioon myös siinä. Raakamateriaali tulee joko tankoina tai sitten valmiiksi sahattuna aiheena, jotka sitten valmistellaan joko itse täällä ennen kuin se menee tuonne työstökoneelle. Ja siellä sitten operaattori asettaa koneen. Ja siinä lähdetään poistamaan materiaalia. Siinä osana työstöprosessia niin käytetään leikkuunesteitä, joka poistaa siitä kappaleesta lastua ja lämpöä. Ja sitten leikkuuneste koneen sisäisesti puhistetaan, eli sieltä saadaan lastut poistettua täysin ja voidaan palauttaa se leikkuuneste takaisin siihen kiertoon, että tulee mahdollisimman vähän hukkaa siitäkin. Ja edelleen lastut saadaan sieltä pois. Sitten valmiskappale lähetetään jatkojalostukseen tai toimitetaan asiakkaalle ja sitten kaikki kerätty lastu toimitetaan edelleen kierrätykseen sen jälkeen. Itse työstöprosessista syntyvän jätteen lisäksi, niin totta kai me kierrätetään sitten kaikki muukin. Ehkä meillä on erilliskeräykset sekä jätteelle, pahville, muoville ja sitten puujätteelle. Ja totta kai sitten myöskin kaikki vaaralliset jätteet, leikkuunesteet, öljyemulsiot sun muut, niin ne kierrätetään sitten asianmukaisesti. Meille on hyvin tärkeää pystyä tarjoamaan asiakkaalle heidän vaatimia palveluita, liittyy se sitten siihen itse tuotteisiin tai sitten ympäristövaateisiin. Ja me ollaan oltu edelläkävijä alalla monta vuotta ja myöskin näissä ympäristöasioissa ja kestävässä kehityksessä, niin halutaan olla pikkusen asiakasta edellä, että pystyttäisiin tarjoamaan sitten valmiita palveluita ja konsepteja, jos ja kun näitä ympäristövaateita tai kestävän kehityksen vaateita tulee sitten meille. Meillä on laatu- ja ympäristöjärjestelmiä ja totta kai ne on sertifioituja. Ja sitten meillä on erikseen, kun ostamme sähköä hyvin paljon, niin meillä on sitten tavallaan todistukset siitä, että se tuottaja tuottaa sen hiilineutraalisti. Ja se on yksi osa tätä meidän kestävän kehityksen ohjelmaa, että pyritään minimoimaan päästöt kaikilta osin. Energiankulutus on meillä seurannassa ja sitä kääntäen, että mitä enemmän meillä kuluu energiaa, niin sen enemmän me tehdään tuotantoa. Mutta me seurataan sitä niin kuin energiankulutuksen liikevaihdon suhetta, että pyritään pienentämään sitä niin kuin euroa kohti käytettyä energiamäärää. Tulevaisuudessa varmasti kestävän kehityksen asiat korostuu niin työntekijöiden saatavuudessa kuin asiakaskunnassakin. Ja me on lähdetty omatoimisesti jo laskemaan hiilijalanjälkiä. Viimeisen pari vuotta on tehty omat laskuharjoitukset ja opeteltu sitä kenttää. Koalmekaniks on edelleen PK-yritys ja PK-yrityksissä niin omistajalla on vahva sananvalta ja ohjausvalta sitten operatiiviseen toimintaan ja kyllähän se muutos lähtee ylhäältä, että silloin kun omistajat ja toimiva johto haluaa näitä asioita korostaa ja muuttaa, niin silloin se muutos saadaan aikaiseksi.